Ne, morjesta vaan tältä Lakkasuolta. Tässä läksi tiedustelureissulle, että joko ruppaisi lakat kypsymään. Tässä nyt 3 kiloa nyt on kerännyt tässä 3 tuntia ollut kävelemässä. Ja ainakin tällä suolla millä on, niin ihan kohtalaisesti on lakkaa ja pikkuhiljaa ruppaa kypsymään. Loppuviikosta parhaimmillaan veikkasin, että on täällä paikkaa tämä lakaan kypsyminen. Toki muuranta on vielä pientäkin ja on ihan umpisuppukin, että aika pitkäksi venyy vielä lakkakaas, jos ei kauheita helteitä sitten tule. Mutta joo, saattu tästä lähteä venneille pään talsimaan. Tässä on vielä melkein 3 kilometriä kävelymatkaa venneille, niin tämän matkalla vielä kerralla sitten mitä tuossa sattuu löytymään. Joo, siinä olisi tommonen 3 tunnin kävelylenkin tulos. 3 kiloa kypsää lakkaa. Joo, täällä on tuommoista oikein iso komeaa muuranta ja on ja kypsää lakkaa täällä. Ja tässä on tätä aluetta, niin aika mukavalle näyttää, kun tuolla tässä tuota miten hyvin näkyy. Tässä on nyt jotakin. Että aika hyvin on onnistunut kukinta täällä, että mennä jalan sijaa saada niin paljon on tässä kyllä. Tässä marjaa sitten ja ihan minkä tässä nyt paljalla silmällä näkee, niin tää on ihan silmän kantamattomia. Tässä on semmonen 4 hehtaarin alue suurin piirtein. Niin on lakkaa mitä kerätä. Ne, morjesta vaan. Taas heinäkuun 9. päivä torstai. Armovuonna 2026. Lakkasuolen läksin ja aika hyvin on nyt ajoitus osu kyllä nappiin, että tässä kävin viikko takaperin tiedustelureissulla täällä ja silloin jo yksittäisiä kypsiä sai ja tuossa toisessa päivänä pyörähin, niin silloin muutaman litran sain ja nyt tuli niin suurin piirtein semmonen puolet on muuraamista nyt kypsynyt ja on iso komia lakkaa tässä. Pitää ruveta keräilemään näitä. Katsotaan minkä verran tässä päivän aikaa. Suahan näitä poimittuu sitten. Mutta on komia lakkaa on ja aika hyvin tässä paikassa. Mä seuraavaan tuossa videokuvaa tässä palstasta miltä tämä näyttää. Joo, täällä on tuommoista oikein iso komeaa muuranta ja on ja kypsää lakkaa täällä. Ja tässä on tätä aluetta, niin aika mukavalle näyttää, kun tässä tuota miten hyvin näkyy. Tässä on nyt jotakin. Että aika hyvin on onnistunut kukinta täällä, että mennä jalan sijaa saada niin paljon on tässä kyllä. Tässä marjaa sitten ja ihan minkä tässä nyt paljalla silmällä näkee, niin tää on ihan silmän kantamattomia. Tässä on semmonen 4 hehtaarin alue suurin piirtein. Niin on lakkaa mitä kerätä. No niin, siinä oli ensimmäisen reissun suolistuna vai 9 kiloa lakka. Joo, tää lähtee tässä pieni huilitauko pitää.
tulla sitten vielä iltatuuri uudestaan tänne. Tuossa nyt meni semmoinen 3,5 tuntia tuli kärryaikaan. Ei se nyt ihan ollut puolet vielä kypsynyt, mutta sanotaan, että isoista muuraamista oli ehkä puolet kypsynyt, että pikkusta muurataan väliin ihan tuhottomasti tuolla, että kyllä vielä saa tuosta paikkaa, niin viikon verran ainakin poimmi ihan hyvää laatuista lakkaa, tietysti koko pienennehän se loppuu kohti. Kyllä sieltä useamman ämpärin vielä saa kannattaa. Jääps, mutta te lähtee tässä päiväettonelle ja tulla sitten illaksi uudestaan tänne suolla. Näin, morjesta tätä vanhaa keskeltä lakkasuolta. Ja se olisi perjantai nyt ja heinäkuun 10. päivä, puolessa päivä. Aurinko puhahtaa, kaikkein pilvettömältä taivaalta. Lämmintä voi olla semmonen joku 2-3-2-4 sitä luokkaa vaikka. Puarmoja pörissee sopiva sitten. Lakka kypsyy. Ja mukavasti on kypsynyt tuossa. Tässä on Jääkään taas 3 tuntia ollut. Entisiä jälkiä kierrely, mitä tässä on pari päivää poiminut. 5 kiloa tuossa on lakkaa tullut ämpäri. Ja iltapäiväksi lähtee tuonne vähän etemmäksi mennä semmosille paikoille, missä en ole vielä käynyt ollenkaan, niin sieltä sitten saa vähän nopeammin kerättyä, mutta tässä nämä isot lakat nyt kiinnosti minua, kun on justiinsa kypsyneet tässä, että tässä on jo pari päivää näitä keräilyä. Vähän harvakselta on, mutta koko ajan kypsyy täällä. Sama noukki, niin mä tässä menomatkalla poikkeen. Kerralla sitten illasta tuolla paremmilla paikoilla. Joo, eilen tuli iltatuurissa pyörähettyä kansatteella, mutta en viittynyt kuvata, kun vettä tuli kusaavissa kaatamalla, niin 5 kiloa eilenkin illasta vielä sen päiväsallin päälle keräili, että 14 kiloa tuli eilen lakkaa poimittu. Ja nyt luulisin, että sammaan päässä ainakin tänä päivänä, ellei jopa 2 niin ämpäri, jos nyt jaksaa poimitella täällä sitten, mutta katsotaan nyt, mitä päivä tuo tullessa. Siinä on iso ämpäri puolilla ja on komeata lakkaa just kypsynyt. Sillä täällä, että marjaa riittää. En tiedä, saadaanko mä näkyviin tässä, että Tarissee vielä no, jotain siellä. Komia muurata iso on täällä vielä. Tää kypsykki. Aluetta riittää silmän kantamatta. Täällä vielä saa monta päivää poimia tässä paikassa. Joo, siinä tuli taas tommonen ajan litran rasia, 0,7 pitoinen rasia lakkaa poimittu ja on komia ja iso lakkaa. Joo, tässä tuommoisella pikkurasialla kiertelee aina tämmöistä täsmäkeräystä, niin saa aina aluvan aika näppärästi tarkasti kerättyä tuolla käyn, kun on tuo litrainen rasia ja pistää aina jonkun puun juurelle repuun merkiksi ämpärin, niin siitä sitten keräillään. Ei tarvitse raahata tätä painavaa lakkaämpäriä kädessä. Ja sitten on huomannut, että jos ämpärin kanssa seikkaille, niin ei niin tarkkaan tule kerättyä. Sitten kun pikkurasia kulkee, niin on aika enempi sitten katelakki noita varvupuita tuossa. Eiköhän tämä nyt urakkatyötä ole keräilleen sen, minkä jaksaa. Mutta on lämmin. On sopiva semmonen väli aina juomatauolle, kun tuon rasian saa täytteen lakkaan. Kyllä elektrolyytti juoma, niin kaupaksi käy tänä päivänä täällä.
Joo, mutta ei siinä. Tää pieni tauko tässä pitää ja jatkaa sitten taas poimin. Jees, siinä olisi tämän päivän lakkasaalis. 11 kiloa. Joo, kyllä tänään piti luovuttaa kesken päivän tuo lakan kerron suhteen, että kyllä oli niin kuuma iltapäivä, että lakkasalta tulin siinä 5 jälkeen, niin talon säännöstöllä lämpömittari näytti plus 40,2 auringossa lämmintä. Oli aivan järkyttävä kuumuus kyllä tuolla lakkasuolla iltapäivässä, että ei sillä pystynyt enää olemaan. Mutta nyt on lakatuskaus avattu ja tässä nyt sitten seuraavat pari viikkoa kerrallaan lakkaa aika tiiviisti ja sitten siitä siirrytään sitten muihin mehtämarjoloihin ja sienniin pikkuhiljaa sitten. Ja elokuussa sitten aloitellaan mehtuuhommat ja katsotaan, jos tässä nyt jossain välissä, kunhan tää lakatus kiima vähän laantuu tässä, niin jos vaikka kävis kuhia uistelemassa vielä. Mutta joo, tämmöistä tällä kertaa ja mikäli videot kiinnostaa, niin peukkuu pystyy ja tilaukkaa kanavaa, niin edes auttaa tätä meikäläisen harrastusta ja kanavaa kasvamaan sitten. Jees, mutta se on sitten seuraava video. Morjes.